No niin. Oikein mukavaa torstai-päivää kaikille. Tasan viikon päästä tästä päivästä käynnistyy jääkiekon SM-liiga 2020-2021. Tuo edellinen kausi keskeytyi ikävästi ton koronan takia. Ja nyt on SM-liiga tehnyt sitten aika tiukat linjaukset, että miten liiga viedään läpi, että niillä on suunnitelmat liigakauden läpi vientiin. Mutta nyt ei pohdita tätä viruksen vaikutusta, vaan nyt tarjolla on Heksan perinteinen liiga-ennakko. Ja liiga-ennakko on nyt sitten keskittyy vähän tuohon Saipaan ja sitten noihin sitten katsotaan vähän noita muita joukkueita, että miten sitten oletettavasti Heksan mielestä tämä tuleva kausi tulee nyt sitten menemään ja pitämään nyt sitten sisällään. Ja tähän alkuun niin voitaisiin lähteä nyt liikkeelle tuosta, että mistä nyt sitten liigakiekkoa tältä kaudelta seurataan. Niin mennäänpä siihen nyt ensimmäiseksi sitten. Elikkä liigakiekon koti tällä alkavalla kaudella on C-More. Elikkä niin kuin täältä nähdään, niin C-Moren sivuilla on nyt sitten nyt nämä kaikki otterot tänne jo lyöty niin kuin nähtäväksi. Ja täältä näkyy nyt sitten, täältä sivustolta näkyy kaikki. Elikkä liigan sisällöt saavat kodin C-Moresta. Ja kaikki noin 500 otterua suorana lähetyksenä. Ennakkostudioin. Ja Hockey Night Live-otterustudiot perjantai-iltasi ja sitten Hockey Night 360 studiolähetys ja muuta kaikkea tällaista. Ja näin poispäin. Et todella mielenkiintoinen on tää liigan lähetykset tällä kaudella. Elikkä Telialtahan nämä siirtyi tonne C-Morelle nuo ottelut. Tai liigalähetysten tuotanto siirtyi keväällä Telialta MTVlle, eli tavallaan niin kuin C-More ne näyttää, mutta niin on Telian tekniikka sitten käytössä. Sitten toi Telian tiimi on myöskin vahvistettu, selostajatiimiä on vahvistettu sitten noilla C-Moren omilla tiimeillä, eli siellä on kaikkein kovimpana nimenä liigatiimistä on Antero Mertaranta. Siis ihan käsittämätön on tilanne minun mielestä se, että Mertaranta on niin kuin nyt sitten tuossa liigatiimissä mukana. Niin kuin tavallaan selostamassa noita liigan pelejä. Ja itselläni on tuo C-More hankittuna. Ja tuota. Ja nyt tuun sitä sitten hyvinkin pitkälti seuraamaan Saipan ja muidenkin joukkueiden pelejä nyt sitten hyvinkin tarkasti. Joo. Mutta nyt lähdetään tähän SM-liiga juttuun, eli itselläni täällä on nyt sitten tämmönen
Ilta-Sanomien SM-liigan kausiopas, niin, katsotaan nyt ensin vähän, mitä tää täällä näyttää näitä ennakkoasetelmiin, eli siis tämän lehden perusteella, kun katsotaan tota rankkausta, niin sinne on rankattu Kärpät ykköseksi, Lukko kakkoseksi ja Tappara sitten kolmoseksi ja Saipa sijoille 12-13. Mutta me ei tällä linjalla nyt lähdetä tonne mutta tässä kausiennakossa, niin tässä on oikeastaan kaikki nämä joukkueet käyty läpi. Ja katsotaanpas, mistä me löydetään täältä tämä idän ihme. Tässähän on idän ihme, eli Saipa. Elikkä Saipan, katsotaanpas nyt ensinnäkin tuosta vähän tilasto. Elikkä Tero Lehterä, Saipan päävalmentaja, niin hänellä alkaa neljäs kausi. Saipa on perustettu 1948. Kisapuiston jäähalli on pelipaikkana. Siinä näkyy vähän tietoa kaukalosta. Niin poispäin. Ja sitten vähän näitä tilastoja. Eli Saipalla tehtyjen maalien keskiarvo oli viime kaudella 2.08. Saipa päästi 3.14 maalia per peli. Sitten pisteitä Saipa keräsi 1.12. Tai pistekeskiarvo oli 1.12. Ylivoimaprosentti oli 18.13 ja alivoima 71.72. Ja 3406 oli yleisö keskiarvo. Ja ihan mielenkiintoinen tilanne, eli tänne nyt on nostettu. Mutta katsotaan vähän näitä Saipan pelaajia nyt sitten alkavalla kaudella. Eli siellä on maalivahtina nyt sitten Matei Tomekki. Tulee Slovakian pääsarjasta. Sitten Niklas Westerholm jatkaa myöskin Saipan maalivahtina. Ja sitten siellä on puolustajista Mario German mukana. Peruspuolustaja. Sitten Markus Kojo, Simo-Pekka Riikola. Sitten David Bernhardt. Sitten Jakob Maveraare, puolustajista myöskin mukana Jimi Jalonen. Sitten mennään hyökkäyskalustoon, niin Matias Mäntykivi, Topi Piipponen, Joni Nikko, Santeri Virtanen, Filip Krivocik, Veikko Loimaranta, Ville Petman, Mikke Saari, Tomi Isomostervi, Tuomas Saborski ja Elmeri Kaksonen, paluumuuttaja. Saipalaisen seurakulttuurin jatkaja, joukkuepelaaja, naatelija ja näin poispäin. Sitten Ville Vainikainen vielä sieltä löytyy. Ja sitten Jarno Koskiranta on tietysti kovaa paluumuuttaja ja Veeti Vainio. Ja tossa on vähän sitten noita vielä pelaajista noita tommosia tietoja, elikkä pelaajatilastoja sun muita tommosia, mitä tossa on käyty läpi. Ja sitten myöskin nää, että monta täällä on, niin aika mielenkiintoisia on nää tilanteet. Sitten kun katsotaan näitä lähtiöitä, niin kyllähän sieltä on Saipalta lähtenyt aika kovia. Ville Koho lopetti ja Antsi Löyhmän siirtyi Jokereihin ja kaikkea muuta mielenkiintoista. Sitten katsotaan vähän, mitä tämmönen sivusto kuin jatkoaika.com sanoo tästä Saipan joukkueesta, niin, kyllähän sielläkin nostetaan esille toi tilanne, eli katsotaan nyt vielä jatkoajan tekemä tämmönen hyvä pelaajakartta, eli siinä näkyy nyt toi pelaajakartta vielä, että ketä se Saipalla nyt sitten on. Niin tossa näkyy nyt sitten vielä toi listaus vähän paremmin ja niin poispäin.
Etkä tehdään nyt tässä näin, että katsotaan tää jatkoaika.comin analyysi Saipasta ja toi Ilta-Sanomien ennakko Saipasta ja sitten vielä oman arvioni, niin saadaan tähän vähän tämmöstä näkökulmaa. Ja täällä on sanottu niin, että niin kuin olen samaa mieltä, että oman alueen pelaaminen ratkaisee Saipan menestyksen tälläkin kaudella. Et se on ihan totta, että Saipa tarvii hyvää puolustuspeliä. Ja tietysti Jarno Koskeranta tuo hyökkäykseen semmoista terävyyttä ja kärkeä sitten tähän peliin. Ja täällä on niinku, on samaa mieltä, että Saipa on ollut viime kausina yksi sarjan heikompia joukkueita kiekonhallinnan mittareilla. Ja Saipan alivoima oli viime kaudella sarjan heikointa ja ylivoima vastaavasti viidenneksi heikointa. Ja näiden tilastojen on pakko kyllä parantua, jos meinaa Saipa jatkaa. Ja niin poispäin. Niin poispäin nyt sitten. Et Saipa on mielenkiintoinen. Saipa on ihan mielenkiintoinen nippukilla kasassa. Saipa on pelannut hyviä näitä harjoituspelejä. Et Saipa on pelannut ihan hyviä näitä harjoituspelejä. Ja pelannut ihan loistavia noita harjoituspelejä tuossa muutamia. 13.8. Saipa pelasi HPK:ta vastaan, niin siinä tuli jatkoajalla tappio. Sitten Saipa voitti Kalpan kotona. Sitten 27.8. Kalpa Saipa, niin siinä Saipalle tuli jatkoaikavoitto. Sitten Pelicans Saipa, siinä toinen päivä syyskuuta, niin Saipa voitti sen 4-3. Ja sitten 4. päivä syyskuuta Saipa kohdasi Pelicansin myöskin Lappeenrannassa ja voitti sen. Sitten tuli 2 tappioa. Eli Saipahan pelasi Ketterää vastaan harjoitusmaaottelu, niin Ketterä voitti sen 5-3. Ja sitten viimeisin ottelu oli 22. päivä syyskuuta Pelicans Saipa, niin Pelicans voitti sen ottelun 4-3. Ja niin poispäin. Sitten kun katsotaan Saipan nyt otteluohjelmaa vielä tässä, niin sitä voidaan vielä tässä vähän tutkiskella. Niin siinä nyt nähdään sitten, että Saipahan aloittaa Ilvestä vastaan vieraissa, sitten pelaa Ässiä vastaan kotona. Tästä voitte katsoa näitä pelejä, että miten Saipa nyt sitten pelaa. Et Saipalla on aika tiivistää otteluohjelma, siellä on koti- ja vieraspelejä. Ja huomioikaa, ja tässä on huomioitavaa muuten nyt tässä listauksessa, että täällä on pelejä nyt sitten perjantaisin, keskiviikkoisin ja lauantaisin ja sitten tiistaina vaan muutamia otteluita. Siellä pelataan sitten Tapanin päivänä Saipa kohtaa Jukurit ja näin poispäin. Ja jos kaikki menee nyt sitten niin kuin suunnitelman mukaan, siis sen suunnitelman mukaan, mikä on liigalla, niin 30.3. pitäisi olla Saipalla viimeinen runkosarjaottelu, jollei tämä korona sitten suunnitelmia sotke. Mutta niin poispäin. Mutta voitaisiin vielä vähän katsoa SM-liigaa nyt sitten, että tai vähän mennä myöhemmin tuohon sitten, että miten liiga nyt aikoo sitten tämän homman viedä läpi. Mutta jos nyt mennään tuohon omiin veikkauksiin, niin sitten tästä, että miten tämä liiga tulee tällä kaudella menemään. Niin kuin tässä lehdessä, Ilta-Sanomien tässä lehdessä oli laitettu toi kärkikolmikko tonne nytten. Kärkikolmikko oli laitettu niin, että Kärpät, Lukko, Tappara. Niin täytyy sanoa, että olen kyllä ihan samoilla linjoilla tämän lehden kanssa, että Kärpät, mutta itse painan kyllä järjestystä niin, että Kärpät ja Tappara on tänä vuonna finaalipari, tai sitten kun on pudotuspeli tarkkaan, niin Kärpät ja Tappara pelaa siellä finaalissa,
Ja sitten tänne oli laitettu Ilves tappelemaan sijoista 3 ja 4 ja Lukko sijoille. Ja sitten niin sanoisin, että sitten se on Lukko, Ilves ja HIFK. Tosta löytyy se kolmikko, joka kamppailee siitä kolmossijasta. Ja toi, muuten toi jatkoajan juttu tai jatkoajan sivusta, niin oli rankannut tai sanonut siinä, että Saipa taistelee pääsystä pudotuspeleihin. Niin olen samaa mieltä. Tämä Ilta-Sanomien lehti, niin tämä laitto Saipan sijoite 12-13. Mutta itse olen rankannut Saipan sillä tavalla, että Saipa on sijoilla 10-12. Että se on nippanappa siinä, että pääseekö pudotuspeleihin vai ei toi Saipan joukkue. Hyvällä niin pelillä niin Saipa sinne pudotuspeleihin pääsee. Se vaatii kyllä täydellistä onnistumista ja kuten sanottu, niin ylivoimat ja erikoistilanne pelit, niin niiden pitää kyllä parantua huomattavasti Saipalle tänä vuonna. Mutta Saipa taistelee sijoista 10-12 oman näkemykseni mukaan. Ja tosiaan Kärpät ja Tappara on sitten liigan finaaleissa tällä alkavalla hienolla liigakaudella, joka tosiaan nyt sitten on tulossa. Ja totta kai pitää tässä nyt vielä ottaa sitten vähän puheeksi toi, että miten tätä liigaa nyt sitten tällä kaudella mennään. Elikkä siis liigan yleisömääriä on nyt pienennetty, eli joukkueet saa ottaa nyt 40-60% katsomokapasiteetista käyttöön. Ja se tarkoittaa sitä, että kun Saipan hallin kapasiteetti on siis 4800, siis tuo hallikapasiteetti, niin nyt sitten niin alkavalla kaudella se kapasiteetti niin hallikapasiteetti nyt sitten pikkasen vaikuttaa nyt sitten tuohon SM-liigaan. Eli SM-liiga on nyt joutunut tekemään tämmöisen ratkaisun, eli Saipa joutuu ottamaan semmoisen, tai saa maksimissaan ottaa semmoisen 2700 katsojaa tonne halliin katsomaan liigakiekkoa. Ja se on, sanotaan, että kun Saipan yleisökeskiarvo on ollut semmoinen 3400, niin tappiota tulee miinus 700, mutta tässä tilanteessa, kun tuo ohjeistus nyt on se, mikä se on, niin on pakko toimia näin. Ja minusta se nyt on ihan hyvä, että kausi saadaan käyntiin, onhan se tietysti ikävää, että halliin ei täyttä kapasiteettia sitten voida ottaa näiden tiettyjen rajoitusten suhteen tässä nyt sitten. Ja oikeastaan voitaisiin katsoa, niin tässä on vielä tällainen, eli tässä nyt nähdään. Eli tässä näkyy nyt sitten tällainen taulukko, eli täällä on maksimi yleisömäärä kauden rajoituksella on tässä sarakkeessa, eli
Hifkitä hallikapasiteetti on 8200. Ja viime vuonna katsien keskiarvo Hifkitä oli 6986. Hifki saa ottaa nyt 4920, niin Hifkin erotus tuohon keskiarvoon on yli 2000 katsojaa. Se on aikamoinen lovi. HPK-erotus on 1330, kun Hifki saa, anteeksi, HPK saa ottaa sen 2600. Sitten Ilveksellä 4500, niin erotus, niin 1137 katsojaa on tänä vuonna vähennystä. Jukureilla vähennys on 394 katsojaa, Jypillä 760, Kalpalla 404, KK:lla 443, mutta sitten Kärpät. 1660 on erotusta, kun hallikapasiteetti on 6614 ja hallin saa ottaa sen 3500 katsojaa. Viime vuonna oli 5160 katsoja keskiarvo, niin tappiota tulee aika rajusti. Ja Saipalla tosiaan niin 2700 on nyt näillä nykyisillä säännöillä, mitä saadaan ottaa. 3406 oli viime vuonna keskikatsojamäärä, niin nyt sitten 706 katsojaa on Saipalla vähennystä. Eli aika hurjia lukuja, mutta tässä tilanteessa on pakko näin liigan sitten myöskin toimia. Eli poikkeusoloissa liiga pyritään käynnistämään keinolla millä hyvänsä. Siellä on joukkueella sitten, tai siellä on tehty sitten jotain suunnitelmia. Toivottavasti ei siihen tarvi mennä, mutta tuolla on nyt sitten juttu niin, että jos ei kaikille tule samaa määrää otteluita, niin sitten ruvetaan laskemaan jotain otteluiden pistekeskiarvoja ja sillä tavalla saataisiin sitten ratkaistua nuo sijoitukset. Ja sitten jos oikein tiukalle menee, niin sitten pudotuspelien ohjelmaa tiivistetään, niin pelataan vähän lyhyempiä sarjoja, mutta niin pitkällä ei nyt tässä vielä kannata mennä, että nyt toivotaan, että saadaan toi liiga käyntiin. Ja toivotaan nyt niin, että yleisö käyttäytyy nyt sillä tavalla nätisti, että ei niin kuin tule noita tartuntoja, koska niitä nyt on tommosista urheilutapahtumista tulleet. Niitähän nyt on liigajoukkueiden sisälläkin ollut noita tartuntoja, niin huolestuttavaahan tämä on. Mutta kyllä tämä nyt tällä hetkellä ainakin siltä näyttää, että liiga pääsee alkamaan. Mutta Heksan tosiaan veikkaus on se, että Kärpät Tappara finaalissa ja sitten HPK... Ei vaan, niin Kärpät ja Tappara on siellä finaalissa ja sitten Ilves ja Hifki on siellä sitten kamppailemassa sit kolmannesta sijasta ja Saipa siellä 10-12 taistelemassa pääsystä taas liigan pudotuspeleihin. Eli tässä on Heksalta tällainen nyt aika kattava tämmönen SM-liigan ennakkopaketti. Nyt on käyty läpi vähän että miten noi liigatiimit näkyy, tai miten liiga näkyy. Ja itse sanon sen suoraan nyt, että nyt en halliin mene kyllä pelejä katsomaan niin kauan kuin tämä tilanne on tämä, mikä se on. Järjestän täällä kotona, niin kotikatsomoissa sitten noita liikakiekkoiltoja pienelle kaveriporukalle. Katsotaan täällä sitten, kun minulla toi Seemoren liikapaketti on Seemoren Sport Plussa, mikä maksaa sen 29,95 nyt sitten, kun liika alkaa, niin sillä hintaa saadaan, niin liikaa seurata, niin se on se turvallisin vaihtoehto, niin järjestän kotikatsomot täällä minun luona, niin sitten kun Saipa pelaa, niin katsotaan Saipa-pelejä täällä. Ja katsotaan, miten liiga selviytyy tästä vaikeasta ajasta, että viime kaudella pudotuspelit jäi pelaamatta. Se on ihan fakta, että liigan on pakko saada pelattua nämä pelit, koska jos ei liikaa pelata, niin sitten käy niin, että sitten on kaikki nämä tai SM-liigan joukkueet on konkurssissa ja pelaajia lomautetaan sun muuta. Ja se ei ole niin kuin edes vaihtoehto, että näillä on nyt selvät suunnitelmat, että miten
hommat sitten edetään, et hyvin on pieneksi rajattu ne henkilökunta sun muut, mitä tuossa on. Mutta tällainen on tää Hexan SM-liiga ennakko. Te olette tätä odottanut, nyt se on vähän viivästynyt tässä, kun tää liikakauden alkukin on viivästynyt, mutta nyt on käyty Saipan joukkueen läpi. Olette vähän kuullut ennakkoveikkaukseni siitä, miten uskon Saipan menestyvän. Seurataan liigaa turvallisesti etänä. Ja te, jotka nyt liigaa haluatte seurata, niin ehdottomasti suosittelen tota Seemoren SM-liigapakettia 29,95 kuukaudessa, niin ei ole paha hinta SM-liigan seuraamista varten. Se on tässä kohtaa se turvallisin vaihtoehto. Ja jossain vaiheessa sitten tuutte tällä kanavalla näkemään sitten Hexan asennusnurkkaa. Elikkä minulla on etätyöpäivä nyt sitten laitettuna tonne työvuorolistoihin, niin etätyöpäivä on aina tiistai. Tarkoittaa sitä, että minä täällä kotona sitten asentelen noita Windowsin tai noita erilaisia läppäreitä ja asennan niihin käyttäjärjestelmiä ja päivittelen ja päivityksiä ja muita laitan sinne, niin tuun sitten näyttämään sen, että miten se käytännössä tapahtuu, että se tehdään niin kuin lähdöstä sinne maaliin asti, eli alusta pitäen sitten jossain vaiheessa. Mutta ei mitään, oikein mukavaa alkavaa liikakautta kaikille niille, jotka nyt liikaa tällä kanavalla tykkää seurata. Pidetään jossain vaiheessa sitten tämmösiä livejä vaikka liikan ympäriltä. Seurataan vähän, miten Saipan kausi etenee. Ja sitten kun kausi toivottavasti ensi vuonna saadaan päätökseen jossain siellä huhti-toukokuussa, niin vedetään sitten yhteen, että miten tämä kausi Saipan kohdalla ja muutenkin meni. Mutta Tappara Kärpät finaalipari. Ja Tappara vie mestaruuden, sanotaan se tähän loppuun vielä. Ja Saipa siellä 10-12 niukasti kamppailee siellä pudotuspelipaikasta tulevalla liigakaudella. Ei muuta kuin mukavaa torstaita kaikille ja nähdään taas.